ei osaa. Ei osaa, joo. Monta kertaa sanonut, että hän ei ikinä osaa pelaa. Ei sen takia. Niin, sen pelaamisesta ei tule mitään. Hemulikaan ei osaa pelata kännystä. Se ei osaa selviämään pelaa lainikkaa. Silloin Itämari oli vielä uudestaan kaikki. Brädihän voitti, niin saatana kaikki. Silloinkin no se oli semmoinen, että 60 tuomaria. Niin, 57. Mitä tuomari ei laskenut. Hannukkala laski 57 kännistä. Yhden punaisen unohti merkata. Niin, ja joku yleisö sanoi, että tuli 63 ja toi sanoi 60, toi sanoi 63 ja Hannukkala sanoi 57. Mä merkata sinne, että pisin sarja oli Pekkasen 57-63. Se oli hyvä sitten sen pelin jälkeen, kun siinä ei kauan. Se Kiti vastaan paljon. Niin. No Kiti sanosikin, että ei toivottavasti jouduta tuohon puulikoon. Niin seuraavan kerran, just samalla pelin jälkeen, niin tuli mulle sanoa, että se taisi olla 60. Mä sanoin, että kyllä se oli. Mäkin laskin, että se on tasapainettiin. Ja mä vedinkin sen vielä silleen, että mä lopetin siihen. 4-8 ilman nakkeja. Sit vikat se nakki, mutta sä et muutenkaan olisi ottanut. Niin, Oli parti. Niin, sen takia mä vedin sen nakin. Mut se oli hyvä vaan. Tuli vielä kysyä. Tuli vielä kysytty. Taisi olla 60. Niin. Hyvä jälkikäteen. Se oli toisaalta hyvä, että se piti päänsä, ettei se... Onko se suut? Hausis paljon porukkaa. Ei oo ketään vielä. Ihan tämän mä sit viittiin ilmoittaa. Onko sä mukaan? En mä yksin vielä. Mä voin kysellä tuosta meidän porukalla. Silloin kun siinä vuonna, niin Kemppisen Samppa taisi olla Brädiin vastaan finaalissa. Joku välierässä. Välierässä. Karlas Lasse oli finaalissa valmiina, kun siellä oli 7 rankkua. Ove, siinä ove. Niin se heti kun ovesta tultiin siinä. Samppa tarvisi yhden. Kemppisen puuttus 2 ja Brädi 8. 53-20. Jotain oli peliä. Se oli joku, että Brädi 8 ja 2 lähti. Sit siinä pitkä aika oli silleen, että Sampal riitti 1 ja Brädi piti 7. Siitä se vielä hävisi. Brädi teki ensin vissiin 2-3 väärin, se teki 6 putkea säkkiin. Ja sit Kemppinen rupasi lyömään, että se oli näin päin. Sitten kaveraanko tekee. Tässä Suomen ennätys Perskapan 45. Joo, Karttuisen Samin kanssa kultakellassa. Mä muuten näin sen Kaisissa. Juu, hei kato. Ravintola Kaisan siinä. Mä sanoisin, että mä pidän kusitaukoa. Mun sanottiin, että ei saa pitää kusitaukoa, niin sä oot totta kai kuseltaukoa. Juu, mä muistan sen. Joo. Ja mä tulin kattoo, mä olin klubi pelannut silloin kyllä. Ja tulin katsomaan, että Sami oli ihan vitun naama, että se ei ikinä juuriskelu pelannut. Mä en tiedä miksi mä näin hirveät kännit jo ennen vikaa peliä. Mä ehdotin ennen rankkaria, mä ehdotin kolikkoa, hän on teikki. Eikö voi heittää? Se oli hirveän näköistä. Sitten kun mut puuttuisi 1 ja hänen puuttuisi edelleen 4, niin